käynnissä. Kello näyttää 7.21. Ihan vähän aikaa on ajettu. Mä oon syönyt jo ensimmäisen aamupalankin tässä. Koska aina kun lähdetään, niin heti pitää saada kahvia koneeseen. Tässä kai nyt niinku sitten niinku tavallaan ajatuksena on se, että käydään vaihtamassa seuraavalle vuosikymmenelle lehtorska. Ja jotakin tiedonrippeitä olen kerännyt, jotakin en ole halunnutkaan tietää. Eikä kyllä luo olla hirveästi tavallaan eforttia, eikä aikaa, eikä voimavarojakaan ihan hirveästi, koska piti tuossa hoitaa semmoista leipätyötäkin vähän sen pois alta. Mutta nyt pystyy sitten jo keskittymään ja on niin kuin laskeutumassa lomaan ja näihin ajatuksiin. Ja se on tosi kiva. Auto on ladattu ja katsotaan mihin asti latausta riittää. Sekin on aina jännitysmomentti. 95% oli akkua lähtiessä ja varmaan Kärsämäelle tästä Jyväskylästä siis lähettiin ja Kärsämäelle mennään ensimmäinen latauspiste ja siitä sitten Oulussa äidin luona ruokatauko ja pikkulataus ja sitten varmaan ehkä jossakin välissä vielä. Ja kohteenahan oli, sä et tietenkään sitä sanonut, että mihin mennään. No ei, mä eilen illan tiesi, että se oli joku riekkolinna. Niin, mutta siis... Se on se meidän vuokratupa. Niin. Eli Saariselälle. Olis tarkoitus matkailla tänään. No niin. Ja aina kun ladataan auto, niin ladataan myös täti-ihmistä. Koska tarkoitus on, että nälkä ei tuu, eiks niin? Kyllä. Yes. No niin. Tässä lähestytään Kärsämäkeä ja täällä matkakumppani on aika unessa. Joo, pidetään pieni lataustauko ja autoakkua tällä hetkellä 33% jäljellä ja muutama kilometri vielä tuohon juustoportille. Siinä ladataan Rechargein laturilla. Siinä olisi kyllä Teslakin latureita, mutta otetaan nyt se halvempi ja nopeampi vaihtoehto tähän näin. Kaakao on juotu. Niin, Kärsämäellä pysäytty. Auto ladattu. Tasan 30 minuuttia meni lataukseen. Ja tuossa sisko plikkakin nähtiin tuossa. Menossa Jyväskylän päin. Niin tästä jatkuu kohta Oulussa lyhyt ruokatauko äitin luonne ja ehkä latauskin saa nähdä. Nyt on masut täynnä maailman parasta kanakastiketta. Eikö se niin ollut? Niin se tuli. Näin lupaa resepti ja koska mummi tekee, niin kyllähän se on just sitä. Eli saatiin semmonen niinku kunnon tankkaus tuossa kohdalla paitsi autolle. Auto on teillä ladattu, kun no, kai sitä olisi kauempaa löytynyt, mutta ei ollut hitaita latauspaikkoja vapaana ollut keskustassa, että paskakaupunni. No niin. Mutta tässä seuraava laitettiin tuohon jo tuonne Kemin jälkeen seuraava piste, niin mennään sinne laturille ja tuossa kyllä yksi sovellus ja näytti, että yhdellä latauksella päästä perille, mutta kyllä se taitaa kaksi latausta nyt vaatia. Että... Ja mun mielen rauha vaatii. Niin joo. Aina. Parempi tässä on muutenkin pitää vähän taukoa. Niin. Ja rouva tyytyväisenä latausta. Paljon. Jes. Matka jatkuu ja laulu soi.
tehty täällä Tupasvillassa ja 22% lähetti ja kohta 90% on ja 22 minuuttia mennyt. Eli aika nopeita puuhaa tällä kertaa. Ja seuraavan lataukseen sitten. Varmaan tuolla sodan kyllä se pitää vielä pikku lataus ottaa. Ei ihan päästä perille tällä latauksella. Viimeinen lataus Sodankylässä. No niin, sieltä tulee 140. Äsken oli 105 toi latausteho, nyt vähän parempi. Tääkin lupaa tällä laturi 225 maksimi, mutta ei ihan niin paljon kuin tuolla Kemissä tai Kemin maalla Tupasvillassa. Ihan hyvä vauhti tääkin. Nyt ei tarvii akkua laittaa ihan täyteen, että riittää, kun päästään perille. Jonakin tuonne vähän 60 yläpuolelle varmaan, niin riittää. 127 on meillä saarille, eli Sodankylässä ollaan. Aika lailla aletaan olla muuta puolella vai mitä sanot? Kyllä. Saari sekä sitten pitäis meidän kääntyä tästä. Pitää näköjään. Joo, 12 tuntia tulee melkein täyteen tuota matka-aikaa. Toki siihen tuli semmonen tunti ja vartti niin ylimääräistä aikaa, mikä nyt ei liittynyt oikeastaan tähän kulkemiseen. Oli ruokatauko ja ylimääräistä puhelimen säätöaikaa sun muuta, mutta toinen tuntien vartti oltiin latauksessa, eli käytössä tänne olisi pystynyt ajamaan semmoinen 10 tuntia ja 45 minuuttia suurin piirtein. Mutta sen alle on kyllä vaikea tulla millään autolla. Tietenkin jos ajaa ilman vessataukoa ja niin, mutta perillä ollaan. Pääseekö sähköautolla Lappiin? No pääseekö lähteä ajamaan?